Tällä videolla käydään läpi lyhyesti relatiivipronominit englannissa. Ja katsotaan ensin, että mitä se sana relatiivipronomini ylipäätään tarkoittaa. Eli relatiivipronomini on esimerkiksi Suomessa tämmöinen joka tai mikä sana, joka viittaa edellä olevaan sanaan. Vaikka tässä esimerkissä the boy who lived, poika joka eli. Ja tuossa tuo alleviivattu boy, eli poika, on lauseessa korrelaatti, eli se, mihin me sillä relatiivipronominilla viitataan. Poika, joka, eli. Ja tässä diaesityksessä, tässä opetusvideossa kaikki nuo korrelaatit on aina alleviivattu. Eli mihinkä me oikein viitataan sillä relatiivipronominilla joka tai mikä, niin se on aina alleviivattu. Mistä me oikein puhutaan? Yleisin varmasti englannissa on that, joka toimii silloin, kun viitataan henkilöihin, asioihin, esineisiin, eli aika sellainen yleispätevä relatiivipronomini. Tässä esimerkkinä, do you know the girl that sang at the party yesterday? Eli viitataan tyttöön, joka lauloi eilisissä juhlissa. I listen to songs that make me feel good. Kuuntelen kappaleita, jotka saavat oloni hyväksi. Eli nyt viitataan kappaleisiin. Äsken meillä oli siinä henkilö, nyt viitataan tämmöisen asioihin, esineisiin, eli musiikki. That voidaan jättää pois, ja joskus kuulostaakin siltä, että eihän tässä tarvitse that-sanaa kai ollenkaan olla, ja voit olla silloin ihan oikeassa. Sääntö siihen on ihan tämmöinen yksinkertainen, jos se alleviivattu korrelaatti, eli sana, johon me viitataan, on tekemisen kohteena. Jos sä oot nähnyt jonkun, kuunnellut jotakin, ostanut jotakin, niin silloin sä viittaat asiaan, joka on kohteena, näkemisen kohteena, tapaamisen kohteena, ostamisen kohteena. Niin silloin that-sana voidaan vain yksinkertaisesti tiputtaa pois. Tässä esimerkissä the shoes that I bought yesterday are really comfortable. Kengät on ostamisen kohteena ja sen takia that on tuolla suluissa. Lause toimii siis ilmankin that-sanaa. The shoes I bought yesterday are really comfortable. Jos halutaan käyttää muuta sanaa kuin that, niin meillä on vaihtoehtoina who ja which. Ja jos sä haluat lähteä käyttämään who-sanaa, niin silloin sä viittaat henkilöihin tai enkun kielessä myös lemmikkieläimiin. Ja jos haluat käyttää sanaa jonka, eli omistusmuotoa, niin se on kyllä pakosti aina whose. Tässä esimerkkinä I have a cousin who has never traveled abroad. Tuohon sopii siis myös se that-sana, joka sopii ihmisille, eläimille, asioille, esineille. Mutta jos sä haluat lähteä käyttämään muuta sanaa kuin that tai törmää tähän who-sanaan, niin silloin me viitataan henkilöihin ja niihin lemmikkieläimiin. Ja tässä tällä kertaa serkku, joka ei ole koskaan matkustanut ulkomaille. Mutta tosiaan jonka, se on aina pakosti enkussa whose. Eli jos joku omistaa jotain. Nyt tässä puhutaan ystävän isästä. I have a friend whose dad is a famous singer. Mulla on ystävä, jonka isä on kuuluisa laulaja. Eli nyt meidän on pakko käyttää sitten sitä whose-sanaa. No sitten jos haluat käyttää muuta kuin that-sanaa ja viittaat esineisiin ja asioihin tai kokonaisiin lauseisiin, niin silloin which on se oikea. Tuo kokonaiset lauseet on lisäksi vielä semmoinen, että siihen that ei sovi ollenkaan, eli joskus on pakko käyttää which-sanaa. Ja huomaa which-sanan kirjoitusasu, siellä on kaksois-v ja sitten molemmin puolin sitten h sen jälkeen. Tässä tulee joskus pientä kirjoitusvirhettä helposti, kun siellä on h-kirjainta paljon. I never watch movies which make me cry. En koskaan katso elokuvia, jotka saa mut itkemään. Tähän sopisi edelleen taas se that. I never watch movies that make me cry. Mutta which on toinen mahdollisuus sitten tässä kohtaa. Mutta jos viitataan kokonaiseen lauseeseen, eli huomaat, nyt on alleviivattuna kokonainen lause, ei vaan yksi sana, johon viitataan, vaan se ajatus, että I'm not a good swimmer, mä en ole hyvä uimari, niin koko tämän lauseen takia pysyn poissa rannalta, niin silloin me tarvitaan which pakosti sinne. That ei tässä enää toimi. Usein pilkulla erotetaan
silloin nämä kaksi lausetta toisistaan. Ja se vähän jo viittaa siihen, että nyt which olisi se oikea relatiivipronomini. I'm not a good swimmer, which is why I stay away from the beach. What on semmoinen ehkä eniten näistä haastetta tuova, ja se johtuu siitä, että se suomentuu, tai pitäisi pystyä suomentamaan tämä what-sana aina kahtena suomen kielen sanana. Se mikä, ja sen kaikki mahdolliset taivutusmuodot. Se mistä, se minkä, se miltä, siitä mistä. Eli siinä on mahdollisia suomennoksia tosi paljon. Mutta nyrkkisääntönä se, että what pitäisi pystyä suomentamaan aina kahdella sanalla. Tässä esimerkkinä I got exactly what I wanted for my birthday. Eli sain juuri sen, mitä toivoin synttäreilleni. So what was inside wasn't really a surprise. Joten se, mitä oli sisällä, ei ollut oikeastaan yllätys. What on usein myös semmoinen lauseen aloittaja. What he told me was hurtful. What I heard was really amazing. Eli se, mitä hän kertoi minulle, se, mitä kuulin. Eli what on näistä semmoinen relatiivipronomini, joka pystyy hyvin aloittamaan lauseen. Ja siinä lyhyesti enkun relatiivipronominit. Kiitos paljon.